Siinähän on pyörävuoto. Tällaista tää on. Sitten testataan. Mitä tää sanoo? No en tiedä lähtikö yhtään paremmin, mutta lähti se nyt käyntiin. Se jäi vielä pärisemään toi kaka-äänen vaihe. No, se ei oo katsastukseen vaikuttava juttu. On se niin ihanaa, että dieselveroa maksamalla saa kalliimpaa polttoainetta käyttääkseen. Kyllä se on niin ihanaa. Mitä täällä on tapahtunut? Täällä on joku taideteos ihan selvästi. Kattokaa karhu! Näette sitten monta karhua, 2, 3, 4! Monta niitä on? Monta! Joo, ei se ainakaan paljoa vuoda. No niin, matka jatkuu täältä. No niin. Rakas Kurkur. Minne me ollaan nyt menossa? Syöt jotenkin yli hysteerinen. Minne me ollaan menossa? Jännittääksä? Sano reilusti vaan. Jännittääksä? Ei. Ai ei. Nää on näitä elämän ihania pikkukohokohtia. Vilkku oikeaan, se näyttää vasempaan. No, minne? Rysäkatsastukseen. Rysäkatsastus? Meillä on aika 12.05 ja me ollaan etuajassa. Täytyy mennä vonkumaan. Mitäs Heinä sanoo? Mä olen ihminen, mikä haluaa tehdä elämänsä niin... Mutka. Siis tässä on kato ratti tässä autossa ja katsastusmies kattelee, että ne nivelet on kunnossa. Niitähän on nyt laiteltu tässä ja tota... Joo, mutta meillä on vauhti. Mikä on? Ai jos 70 mennään tuollaiseen lievään mutkaan. Missä on 80 nopeusrajoitus eikä ole rajoitettu edes mitenkään? Susta olisi hyvä liikennesuunnittelija. Saatais kerrankin Suomi semmoseen niinku turvallisempaa kuntoon. Jokainen matka kattakin. Mutta edelleen, minne me ollaan menossa? Mehän sanoin katsastuskoulutus. Haluatko käyttää? En todellakaan. Mikset? Tää on hyvä vieras. Kuka vieras? Kauhee lemma. Miten noin pikkuset pojat pahasta noin pahaa? Nyt lähdetään Alajärvelle ihmiset. En ole ikinä käynyt Alajärvellä katsastamassa autoon. Voi olla, etten katsasta nytkään. Voi olla, että vain näytän sitä. Kattokaa nyt pojat. Tällaisia täällä menee. Kattokaa. Hirvi. Kattokaa nyt. Ai että kun mä näkisin tossa hyvän paistin. Kattokaa. Toinen paroni, onko se kohtaa lisää? Siellä menee. Katos mikä siellä on. Ei kattele enää. Onko pakpa paras? Ai pakpan ohjelma on kaikista parhain? Ei iskä. Ai ei iskälle? Eikä ei iskän ohjelma. Ei iskälle varmaan meidän apajille. Ai ai. Tässä on päässyt niinku tutustumaan näihin uusiin tubettajiin, kuten Pakpaa ja Lakkoa ja mitä näitä muita? Mitä? Eikö siellä ole nyt suosikit on Pakpa ja Lakko? Ei ne Lakosta oikein. Tukka! Jos se on se toinen, se mies. Se Ukko, mikä pelaa kanssit peliä. Ei sitä kato. Kyllä se vaan on monta kertaa siinä pyörinyt. Niin kuka on paras tubettaja? Pakpa. Mikä se paras ohjelma on? Pakpa. Eikö mikä se on se, minkä video se on tehnyt? Mitä te katsoitte eilen? Kaikki Minecraft-jutut ja... Olemme saapuneet, rakkaat kansalaiset, Alajärvelle. Onks tää niinku vähän sama aluetta kuin Lestijärvi ja Alajärvi? Onks tää niitä lestadiolaisilta? En tiedä kuulla tiimi. Eikö tää
täällä on jotkut kesäbrionut ollut joskus Alajärvellä. Täällä siis meidän aukua. Järvi... Sä et lähtenyt vielä viime kesänäkään sinne herättäjä kesäjuhlille. Ei se järvi on... Niin voisin sitä äkkiä noin ymmärtää. Viljo kysyi, kun on Alajärvi, niin onko se järvi meidän alla? Niin, kyllä. Kyllä sieltä vettä löytyy, mutta se on pohjavettä. Tuossa joku järvi oli tuossa. No, se on varmaan Alajärvi. Onkohan tää Yläjärvi? No Välijärvi. Keskijärvi. Katsastuskonttorille reilu kilometri. Joks jännittää? Ei. Vuotaakohan tuo rengas? Ei. Sammuuks auto? Kesken katsastuksen. Meneekö jarru? Täällä ketään S-mafia. Halpa halli. Ootko tosissa? Mä tullaan tästä takaisin. En niin halpa halli. Halpa halli. Tuolla on keskusta. Sitten tullaan takaisin. Onks tuo lukko tuonne? Onks siellä antenna? Voitais käydä tuossa. Siellä oli antenna. Keskusta kautta hakee jotain. Käydään nyt ensin hakea se leipä. Joo, vai sanoinkin, että sen jälkeen, tarkista vaikka videosta, sanoin sen katsastuksen jälkeen, voitais käydä hakea jotain aamupalaa. Mut tohon tulee se punainen lappu, niin sit haetaan korin kaljaa. Sit vois hakea. Mä voin tässä autossa olla ja ryhmät, menkää te vauhun. Sit poliisit hakee putkaa. Ja haukut tätä autoa yksilössä. Potkit renkaat. Eikö katsastusmiestä. Aivan. Mä menen sille möyhäämään. Sit siihen tulee poliisit. Katsotaan jääs. Ei kai. On tätä yritetty edes laittaa. Saa nähdä nyt sitten. Katsotaan nyt. Olisiko tullut ajokieto-lappu, jos olis tiennyt suoraan? Olis tullut ihan varmasti, kun ei toi käsijarru pitänyt mitään. No nyt se taas hetken pitää. No, mä voin kokemuksesta sanoa. Hetkinen! Täällä on Tokmanni. Mihin? Tää navigaattori... Herra Jumala, me ollaan tultu sivistykseen, pojat. Miks tää navigaattori ajatti mut tähän? Missä se katsastusasema? Mulla loppu reitti nyt tänne. Onks se tää? Onks se noin se nopeata katsastus? No ei kai täällä siis pienissä paikoissa. No älkää nyt mikään pieni voi olla. Onks tossa joku katsastus? Ei toi kyllä katsastuskonttorilla näy. Ei, se on Tokmanni. Nyt onkin oikeesti ongelma hei löytää katsastusasema täältä. Mulle ei... Pitit sä navigoida? No mulla on sama osoite kuin sulla. Niin, mutta navigoit Google Mapsilla, jos sä vaikka löyt se vähän paremmin. Pääseekö täältä läpi? Tuolla on tommosia hevon paskan. Navigaattoretko pitää. Kyllä ne käydä. Yleensä löytää. No ei tää ole. Nyt näköjään ei löytänyt sitten tää navigaattori. Sulla on ihan eri järjestyksessä. Pääseekö täältä edes pois? Eikä pääse edes pois. Onko se edes tää tapana? Mennään tästä ympäri. Nyt tää olikin... No niin, odota hetki. Tää väittää, että on 2 kilometriä. No, laita se etsimään. No niin, niin ei sun tarvi sanoa, että odota hetki, kun mä ymmärrän, että siihen menee sekuntia, että se, sitä tarvitsee erikseen sanoa. Välillä, kun tuntuu vaan, niin omituisesti. Jatka länteen, urheilutie kohti. Ei mulla ole kompassia täällä. Tonne. 50 metrin päästä, poistu 3. liikenneympyrästä liittymään, Alajärventie, reitti 7120. Suoraan. Siis tonne? Tonne noin, mihin sä näytit. Siis tänne? Niin. Ei. 200 metrin
päästä, jatka liikenneympyrästä suoraan, Alajärventie, reitti 7120. 7120. Suoraan vaan koko ajan. Autoa, katsasta, kato Lidli. Täällä on iso kyllä. Onks täällä Lidlikin? On. Mulla on joku käsitys ollut, että Alajärvi on sellainen pikkuinen niin hikikylä jossain siihen takavasemmalla, mutta tämähän on iso kylä. Noin iso apsit. Kato, ässät ja apsit ja S-marketit. Prisma puuttuu. Voitais käydä tässä ässässä. Mulla on muuten nälkä. Niin mullakin, niin minä sanon, että käydään. Mennäänkö mennä heti? Ei mennä. Mennään. Onko se tuonne eteenpäin sitten? On ihan kokonaan. Minä äiti palvelu, jota tuu S-marketista, vaan mä oon yhden kaappipussin. Jos äiti käy yksinäs, niin sopisiko se? Tääpä minä, tuo sitten iso kaappipussi. Iska vois kattoa vähän noita rengasjuttuja. Tai ei niitä vielä varmaan kannata katsoa. Otatteko te lihapiirakat mitkä aamupala? Ja karttiin saatte tuurissa. Ei nyt tää aamus. Teillä on niitä S-pipareita. Lihapiirakoita, mistä me rakastatte. No mitäs lihapiirakoita rakastatte? No sellasii kaavelia ja sitten suovia. Sano, että S-piir. Sellasii takamuotoisia. Entäs mä? Kato, siellä on harakka. Harakka etsii ruokaa itselleen. Kato, se on siellä köllöttelemässä. Niin, mutta jos kato se sieltä roskiksesta. Kato, nyt se nokkii. Kato. Se yrittää päästä sinne. Kato, siellä on herkkuja herkku. Kato. Nyt se lähti. Nyt tää yhtä mittaa mennä. Ikään kuin mä nähnyt en. Nää on muuten aina niin jännittäviä tapahtumia nää. Nää tällaiset katsastustapahtumat, että et kyllähän tässä pitäisi kännis olla. Miten näitä selvinpäin uskaltaa katsoa? Mistähän tänne mennään sisälle? Onkohan se tästä? Tää on jännä juttu, tää iskaritesti nyt sitten taas, että tätähän ei pääse tutkimaan. Takanahan ne toimii kyllä. Väittääkö se nyt nollaa toinen puoli? Ei, se on siellä nyt. Meniks läpi? Meni. Kun niitä etuiskareithan ei pääse. Kyllä me sen verran katsottiin, että ne on kuivat ja kohtuu sellaisen näköiset, että ne vois olla toiminnassa, mutta niitäkin rakenneltiin koko ajan nousemaan noita valoja. Ei näin. Tässä on nyt se akilleen kantapää päätä. Onko jarruissa heittoa? Ajos ei tunne, mutta aika paljon. Niin. Sitten ei ajos tunne. Ei se nykyautossa ei tunnu, kun ne nivellinjat on tuolla vanteen keskellä, niin se ei lähde puoltamaan sillä lailla. Paljon siellä on heittoa? Ja sen tulee aika paljon tuolla sammuttaa. Kyllä se toinen kipuu liian nopeasti. Tätä ei vaan huomaa mitään. Kyllä me niitä katsottiin ja yritettiin laittaa ja katsoa. Saatko sen korjauskehotuksen? Ei jarru ja taidu aina. Niin, mutta sä saat vikalistan mulle. Saatko nyt ajaa sen verran tällä autolla? Joo, siis tämä oli ajallaan vissiin. Joo, mä ajallaan olen nyt ensimmäinen 11 loppuun. Joo. Tää on just näitä ongelmia juttuja, kun näitä voi tietää, ellei ole omaa dynä. Mut käsijarru pitäis pitää kyllä. Siellä on liinat säädetty sen verran lähelle, että ei jää jumiin mikään paikka. Siellä on hydraulinen. Toi, niin sitähän
vai onko tullut yhtään hydraulista mersua vastaan, missä on näyttänyt nollaa niskat? Kyllä niitä on ollut vielä. Oikeesti. Jos selviäis vaan etujarrujen laittamisella, niin se olisi aika kiva juttu. Se taisi mennä vielä ihan heittämään. Joo. Onko se käsijarru? Joo. Sekin heittää. Siellähän saa olla vähän enemmän. Siellä saa olla enemmän. Eli vähän etujarruista. Vähän jättää näköjään päälle sitä oikeaa puolta. Niin näköjään jättää. Eipä jättänyt pajan pihalla. Kun kokeiltiin ja työnneltiin pyöritellä. Eestähän on sumarit lyöty umpeen, koska toinen on rikki. Ja kun tässä ei tässä vuosimallissa tarvitse olla, niin... Mut takana toimii kyllä. Kaita sun itse jarruttaa, että huomaat, että ei se mikään mennä. Ei sitä huomaa tuota. Joo, hylky tuli, mutta aiheesta. Etujarruissa on liikaa heittoa. Ei tunne ajossa mitään. Tää on jännä homma meinaa, että sitä ei tunne sitä heittoa tossa. Mutta etujarrut ja käsijarru ei pitänyt tarpeeksi hyvin, vaikka se säädettiin kyllä liinat lähelle. Mut tällaista tää on. Meillä on kuukausi aikaa laitella vikoja kuntoon. Kiitoksia Alajärven Fin-katsastukselle. Asianmukaisesti katsottiin. Ja tästä on hyvä ponnistaa eteenpäin. Nyt me tiedetään tasan tarkkaan, mitä pitää tehdä ja miten pitää homma hoitaa. Kiitoksia kuulemiin. Ja nyt lähdetään Keskisen kyläkaupalle. Paljon meillä on? Eihän tästä ole kuin 64 kilsaa. Eihän tää nyt paljon kertaa. Eikö siitäkin olisi ollut 60 vai vielä? Olis. Tää oli ihan... Mikä tää on? Sun kaiken maailman valmis on. Joo. Kyllä me leima tähän saadaan, mutta ei nyt sitten tänään tullu se leima. Mennään tällä. Aika hyvin. Rakkaani! Joo, en sano mitään. Miltä tämä valtatie vaikuttaa? Sano, tästä ei hyvä nyt se. Tästä ei tule yhtään. Ai ei seuraa hyvä. Ei. Kahtu tosi jopa kautta. Ei. Niin. Toivottavasti tää nyt on edes päällystetty tie sitten. Et se laita tältä päällystämättömiä. Mä en muista laitos, mutta on mä varmaan sitä se. Apua, me katoa tulee rekka. Nyt täytyy rauhoittua, varokaa se hyökkää kippuun. Tulee, lujaa, tulee. Ai. Just päästiin ohi siitä, hei. Sit se vingutsit dieselin, niin tääkin näyttää semmoselta tietyn tason, joka toinen metri huomaa. Niin, se voisitko katsoa minulle jonkunnäköisen
otin jonkun vaan, isoja asioita. Jonkun näköisen tota... Ton. Kyllä sitä on todistettu, että toi on iso jalkoja voinut. Niin voisit sä katsoa mulle, mihinkä tää menee ja missä se olisi se huoltoasema? Kyllä täällä saattaa ehkä päästäkin kyllä sinne keskiselle tuolla polttoaineella, mikä tossa on. Edellyttäen, että tässä ajetaan 60. Se on ehdoton edellytys, muuten ei pääse. Voi se olla, että tuolla pääseekin sinne. Aikois kaunis talo, olisiko toi meidän talo? Siis täällä oikeesti jätetään tällaisia taloja homehtumaan. Tää just sellaises mukavassa. Minne sulla on kääntymässä 2.4 kilometriä? Mä en tiedä. Laitetaan toi uudempi navigaattori. Laita toi menee tuuriin. Suunnittele reitti tai navigoi. Älä kasankään vielä yhtä tämmöstä käyttää. Asetukset ja navigoija. Näköjään Porvoossa käyty ja Alafuelon käyty. Kato, siellä on niinku syystalkoot menossa. Syystalkoot on menossa siellä. Se on se. Naputtele itse. Mä hyvää hyvyyttäni yritän neuvoa teille ja sitten te ette hyväksy. Mikä reitti? Sano nyt jotain. Nopein. Ei se, me voidaan ajaa nopeita reittiä. Lyhin reitti, mut sit pitäis no olla... No nyt sä laittas sen jo. 64. Toi sanoo kans 64. Toi on samaa mieltä. Nyt te kuunnellaan ihmiset kahta navigaattoria. Käänny vasemmalle, käänny oikealle. Älä mene minnekään. Tossa on mun kolmas navigaattori. Se naukuu aina sit, kun pitää mennä oikeaan suuntaan. Se on naukunut aina silloin, kun lehmiä tossa tienposkassa. Maitu. Mitä sä saan? Maitoa. Hei, toi näyttää jo kehityskehdolta. Näet sä, siellä on vesitorvit ja kaikki. Meillä siis sanoo, että näyttää sivistykselle. Varo. Mitä mun pitää varo? Näin voi myös väistellä. Tässä on kääntyvät etupyörät. Just on katsastusmies kattonut, että siellä ei ole väliä siellä ohjauksessa, mitä pitäisi kääntyä helposti. Toihan näyttää isolta tieltä, mikä tuolta tulee. Tää oli vaan tämmönen oikureitti. Nyt mä tiedän, missä mä käytän asuntovaunun katsastuksessa. Mä käytän tuolla. Ai miksi? No. Ei niinku lähempään oo. Kun siinä on nyt niin tai niin, no, niin tai noin, mutta se, että... 300 metrin jälkeen käy vasemmalle. Tässä jossain se laittaa kuntoonkin. Vikalistaa mä vittin tohon lähteen. Jääkin painko, me ei kerrota. Kun me sanottiin, että me ei kerrota, että taas, että näkyykö linnahommia. Te saatte itse tsiikoida. Kato, 59 alamus. Käy vasemmalle. On kai tän tien varrella jossain. Hei, Lapua 4. Mennäänkö Lapualle? Äiti. Tankkaamaan. Käydäänkö Lapua? Mä en ole ikinä, tai oma varmaan siellä käydä. Mennään muistelemaan tuota Lapua patruunatehtaan Mossa. Ei. Miksi me ei voitu suoraan nyt sinne? Kyllä nyt teuvat. Miksi et sä vois sanoa silloin, kun kysytään? Jos mahdollista. Ei mä niinkö... Mä jäädä kello se niin... Joo, me ei kerro, tunti on vielä 64 kilometriä. Me ilmoitetaan, sanotaanko, että me sanotaan kukaan? Ei me ilmoiteta mitään. Nyt teidän pitää itse osata lukea ja katsoa tuolta. Tuolla noin lukee paljon on. Oikeetko isket vielä? Joo. Ei voi ollenkaan. Tollanen ostetaan se. Mä tajun mitä me jossain Lapualla tehdään. No, sä voit sanoa joskus, että oon mä käynyt Lapualla. No kohta ollaan käyty Lapualla. Entä jo Lapua? Mihän Lapua? Ai niin, tosiaan siis. Mihän Lapua?
Karin kylki lainattu. Kesälokuun. Veskun on kuulla yleensä tätä halvimmat hintsut. Mä tiedän sen. Se. Vesku on aina ollut tota semmonen asevelihintainen paikka. Koskaan käynyt kyllä Kauhavalla. Kokkolas mä oon käynyt. Ollaanko Kauhavalla käyty? Ollaan. Seinäjoella mä oon käynyt, mutta en Tangomarkkinoilla koskaan käynyt. Käänny takaisin, jos mahdollista. Yritysalue. Missäköhän täällä olisi tankkausmahdollisuus? Tuossa oli ihan kolossa lutepoli. Mitä se kissa kattoo? No me kato, kissa tietää, että kohta pysähtyy. Ajaaks nää niinku vaan sähköä? Aja kiertoliittymän ympäri neljäs erkanemiskaista. Onks tuolla aapeissa? Siis nää niinku vaan ajaa täällä tota sähköautoa. Onhan tää iso kyllä. On näköjään... Missähän se oli se tehdas, mikä mojat? Joo, ei kiinnosta. Pitäis varmaan lähteä kysymään, vielä kun haastattelemaan, vielä kun muistatte Lapua patrulla. Joka puolella? Käänny takaisin, jos mahdollista. Ja Tokmanni. Eikö se ole hyvä? Ja kato miten halpaa. 2,004. Kyllä Vesasburgerista saa kyllä hyvää sapuskaa, mutta... Ja Lidli. Kato. Lidli. Onks tää neste? Nyt kyllä kilpailut. Just ikävästi ei näy hin. 2,02. Tää on halvempaa nesteellä. 2029. 2004. Niin. Olisikohan täällä ollut tepoilija, mistä tossa on ollut vielä halvempaa? Niin. Sitten tankka. Lapualla on aina hyvä tankka. Koskahan muuttaa Lapualla? Niin, ei tää varmaan tyhmempi paikka olisi asua. Jos kiinni, äiti lähtee ulos. En mä ensi jaksa sammuttaa tätä autoa. Antaa käydä. Nyt hei, pitäkää ovet kiinni, ettei kissa karkkaa. Siellä on ihmiset jäätä. Mä laitoin sen väärin päin tähän. Näette. Se pitäis laittaa kuntoon ennen kuin katsastus tulee. Ennen kuin tulee se kuuluisa katsastus. Aika kallista on. Kallista on oikeesti. Otetaan 20 eteestä tosta noin. Palaan siellä nyt valot jollain. Noin. Ja sit ihan reilusti tankataan vaan. Ei tuo tärinää ehtinyt laittaa kuntoon, kun se vaan resonoi tohon reunaan. Loppui aika kesken eilen nimittäin pajalle. Pajalla loppui aika reteesti kesken. Futura D-tä otetaan siitä. Kai sillä nyt sen verran tulee, että Vesas kapeille pääsee. Katsotaan, mitä sieltä tulee. Sieltä nyt sen verran tulee, että pääsee.
Nyt on... Mitä? Ai tät kulmaakin on siistetty, missä sä repsotti se sun lippariviritys. Tämähän on nyt tosiaankin paranneltu. Tämähän on ihan uusi auto. Tää Mercedes 2.0 malli. On tää on nyt korjattu. Nyt lähdetään sitten sinne tuuriin. Nyt oot käynyt rakas Lapualle. Miltäs nyt tuntuu? Käänny vasemmalle. Onko sarkee päältä? Sitten lähdetään jatkaa matkaa tästä, niin kerrytään. Mennään Rovaniemen kautta, pojat. Käydään siellä karhun pesällä. Kävellään ne rappuset ylös ja sit lähdetään takaisin. Mut nyt te hyvät ihmiset näitte Lapua pätkän. Kaunista Lapua. Siinä on Lapuan kuorauta. Tuolla menee jotain kypärän päässä olevia ulkoilijoita. Lapua. Pasin, Peukaloisen ja teidän retket Lapualla. Mennäänpä tästä näin. Lapua. Voitais me mennä kyllä kulttuurikeskukseenkin. Tästä pääsis Virroille, Alavudelle, Seinäjoelle. Katso muuten jostain syystä tarkkaan noin etu- ja takaripustukset, en tiedä miksi. Jos on joku tyyppi. Niin, mä just mietin, kun näähän tietää. Niin. Ja laakereiden kireykset tarkisti. Mä en tiedä, mistä se tietää, vaikka se kattelis mun videota. No se jostain laakereista. No onhan tähän pajotettu laakereita jo parikin kappaletta. Ja sanoohan mä jollain viro, että ei ole jälkikiristetty, mutta nythän ne on jälkikiristetty. Kauan sun kesti, me ei katsoa tuota kuukkaselta. Kauan katsastus kestää? 15-20 minuuttia, sun meni puoli tuntia. Menikö? Meni, me ajattelin, nyt se versi löpöttää ja lässyttää. Nyt se on saanut jonkun punaisen lapun, että niinku metriin kääntetään melkein katkeamassa tää auto. Ja... Ai katkeamassa? Niin, eikö tän pitänyt katketakin tän auto? Tähän piti mennä poikki. Tämähän piti olla paalivalmi. Katsastusmessa nyt ei löytänyt yhtään reikää. Ai se on sieltä mainitsematta, kun tämmöisestä löytyy. No kyllähän nää sellaisia mätäpaisuksia on, että ei näitä laiteta tonne, niin onhan siellä ihan varmasti reiki. Nyt lähdetään sinne Tuurin suuntaan. Tää on tällaista suoraa tietä, että mennään tällä. Lähdettiin tähän pienelle käpyttelymatkalle ja täällä on taidetta. Taidetta parhaimmillaan on jätetty ihmisille auton rengas. Tää kuvastaa sellaista jatkuvuutta, siis pyörintää ja jatkuvuutta. Ja tää kuvastaa taas sit sellaisia monttusia teitä. Eli täällä Suomessa on aika monttuset tiet ja sitä tää jatkuvuutta ja monttusuutta. Sitä tää kuvastaa. Aika leikusta. Nyt on jo luntakin tullut tänne. Aika leikusta. Mitä? Me ollaan Kuortaneella. Me mentiin kyllä ohi jo tässä. Kuortane on tuolla lehmän ruokaksi. Ollaan tätä Kuortaneella. Ei ois enää pitkä matka kulkaa sinne Vesas-kafeeseen. Mm. Tässäkin on apsia. Lähi-APC. Ja niin, mutta se on mainos Alavudelle 25. Tuollahan on apsia. Missä sä näit? No tossa Vipuklia. Koska me tehdään tour, että eikä ässä. Kattaus tossa on. Sulla kun on sitä mielenkiintoa ja aikaa, niin alas suunnittelee reikistä. Reikistä.
Helsingissä on aika kiertäminen. Varsinkin vaunulla, jos menet. Ja sanotaan, kun Kuopio, Tampere. En mä tiedä. Mutta sen minä huolisin tehdä joskus sen reissun, että Suomen rajoja. No lähdetäänkö ensi viikolla? Tuossa Niin on hyvät maisemat. Tuossa edessä. Mitkäs hyvät maisemat tuolla edessä? Noi puupaikka. Missä sinä näet? Kepeve. Tuolla edessä. En tokaa tästä huoneen. Edessä näin. Että tuo lataa tuolla takaa sinulta? Edessä näkyy jotain puuta. On, mutta mitäs hyötyy siinä? Tuolla se on. Ne on parkit päällä. Sä näet, että tossa ympäristössä palaa valmiina. Vuori, mikä vuori? Toi, mikä on meidän metsän peitossa. Onkohan sen takaa, paljastuukohan sieltä jotain keltaista? Mikä se oli keltainen? Tuuli. Tää on kyllä poikia, ennen kuin mä tiedän, että niin kohokohta. Äitin ei niinkään, mutta poikia kohokohta. Lähetään käymään Pariisissa Disneylandissa, niin sitten tulee. Mä annun sinne Aquamaneja ja Mikkiin. Ja mä lähdin näyttää vähän siinä tuuliin, mä mansikkapaikalla. Missä on mansikkapaikka? Kesänä oli mansikoita kesällä. Niin tämä näyttää vähän siltä paikalla. Ai näyttää. Ehkä täällä onkin se paikka. En tiedä. No tämä, jos tämä näyttää siltä, niin silloin se on tämä. Aha, vai niin. Mutta ei tässä ole mansikko. Onhan tuosta mansikoita. Joo, joo. Tämä on hyvä. Niin, kesä vaan on. Hyvät maisemat. Ai jopa. Kestä vielä hetki. Siinä on golfkenttä. Golfkenttä. Vääksyssä on golfkenttä. 25 kilometriä eteenpäin Vääksyn golfkentän kohdalta on Lahti. Ja 25 kilometriä tästä golfkentältä on matkaa Tuurilinnaan. Vesaslinna kutsuu. Ei ole enää. Jaksakaa vielä vähän aikaa. Nyt ollaan tällaisella lentokoneiden varalaskupaikalla täällä menossa. Ja tällaista tää on. Lentokoneiden varalaskupaikka. Tällaista tää on kuulkaas täällä Suomen lippu. Mikä tässä on? Täällä on tehty tänne keskelle varalaskupaikkaa. Tuossa on joku tie. Siinä on tollanen... Voi levähtää sulta. Mun pitäis suunnitella sellainen lähetysjärjestelmä, että se toimis salkusta ja autona. Tai siis niinku... Millähän mä saisin sen toteutettua? Kun pitäisi olla rahaa, millä se toteuttaa. Eihän se nyt kummonen juttu ole. Pari akkua sinne. Silleen, niin sen saisi pelaa. Rekka lähtee ohi. Annetaan rekalle vähän tilaa. Tykkää mennä vähän lujempaa. Nyt ollaan alavudella muuten sitten. Kattokaa vaikka itse.
No niin, kansalaiset, olemme alamudella. Hetkinen, oliko se alamudella vai alamudessa? Alamuudella. Alamuudella. Huudella. Nyt nää oikeesti nää alamudelaiset saa kauheen sätköt. Jos se sanotaan alamus, niin olen alamussalla. Alamudsella. Tätä ei ole kuulunut pitkään aikaa. Käännös vasemmalle tulossa. Nyt lähdetään vasemmalle. Vilkku näyttää oikealle. Ranta! Mikä on ranta töissä? 400 metrin jälkeen käänny vasemmalle. Vähän käänny liian aikaisin. Kato, tuurihan ristää sopasta tuvan. Miksi ei mulle neuvota tietä? Siis sulhan on kaksi navigaattoria siinä päällä. Tarvitsee vielä kolmannen sen. Pääseekö täältä? Ei pääse. Ei siinä ole kyllä että syvää. Käänny takaisin, jos mahdollista. Sitten käänny vasemmalle. Siinä meni joku antenniasennus. Herra jumalamies aikahin. Mitä? Jarrut on just katsastetut jarrut, mistä mitkä on mennyt läpi, niin hyvin pysähtyy. No niin. Käänny vasemmalle. Silmät nyt. Käänny vasemmalle. Selälleen. Niin, että pissahätäkin unohtuu vähäksi aikaa. Ja silmät on todella kuvaa. Niin, tietenkin. Tuuri. Tos lukee tuuri, pojat. Okei, mennään töysään. 200 metrin jälkeen käänny vasemmalle. Kato, liian korkea on ollut lähtenyt vähän liikenne. Ja kato, toski on jäljellä. Tuolla on Minna. Missä? Käänny vasemmalle. Ei oo. Vähän käännytään. Kattokaa, mikä on. Tossa olisi meille just oikein. Ja tuolla. No missä se muka sen näet? Tuolla. Kato, maksalaatikko. Tuolla on vanha maksalaatikko, olisi muuten ihan kiva. Kato, raktori. Onko se se sama? Rumu! Mitä se lukee? Rumukioski. Piru. Mihin se on menossa? Alavuden kuljetus on siinä. Se on jo se tonne. Niin. Se näkee meni paljon nopeampaa tietä. Onko tää nyt se junarata? Se? Joo. Meneekö se mukaan tällaisissa reiteissä? Niin on. Mut joku junarata aina muuks, että muistaa. Joo. Helsingistä 372 kilsaa. Nää onkohan edes enää muuten missään VR:llä, ei taida junarata enää mennä niiden vanhojen sellaisten niinku kivisiltojen läpi. Niin. No noit teräspankki. Minkä joen näet? Hän tuli viime joen. Missä? Se on jättänyt on näin. Tai mua. Aha. Minä. Ai myöhästyttiin. Jaa. No se taidettiin vain, jos koko Tuurilinnan oi. Se on niin pieni ja huomaamaton. Tossa muuten on joki näitä. Onko se muuten sama joki, missä käytiin uimassa? Ei. Tuo on ihan mustaa. Että tarkoittaa, että on tuurivirta. Ai mustaa? Joo. Ja tuosta lukee tuurivirta. Missä sä lukee? Niin, siinä lukee tuuri. Siinä lukee vaan tuuri. Tuurin tie. Joo. Ja minä tiedin, että siinä oli tuurin joki.
okei, mutta tuolla on joku lampi. Tossa jollain. Mä tahtoisin sellaisen navigaattorin, mikä näyttäisi niinku Google Mapsin maisemaa sieltä ylhäältä päin. Et mä näkisin, mitä missäkin on. Luomukanava. Mennäänkö me mukaan junarannalle? Eikö se olisi puomia? No on puomia. Tää on Dovivinna juna. Ei oo ikinä mennyt tätä kautta. Mä en edes tiedä, mihinkä kohtaa tää tipahtuu. Mut en luota näihin niin paljon. Kyllä katon, että tuleeko ketään vastaan. Ei nää. Ei nää. En nää. Tämä on Dovivinna. Nimittäin siellä rautatieryhmässä oli, kun siellä on niitä veturinkuljettajia. Just se oli kuvannut videon, niin valkosta vilkkuu, vaikka juna meni. Mm. Et kyllä noihinkin, annas mulle. Ei ole. Onnepa. Oten viimeisenä oli itsekäs. Mä oot se kyllä oikeesti, et voinut mulle jättää sitten. Kato, siinäkö meidän asunto on? Hei. Täältä vois löytyy kämppä. Ihan oikeesti halvalla. Pitäis löytää semmonen torppa, missä olisi metsää. Sit aina sieltä vaan silloin tällöin kävis hakemaan vähän puita. Mitä se joku lukkuneet on tossa? Kato, kuka? Kissa loukkaantui, kun ne laitoi sun lappuun. Väsyttääkö? Onko minä äiti? Ei, kun nyt keskitytään mollottamaan sitä linnaa. Tuleeko se linna täällä? Vai te huusitte niin paljon, että onkohan iska ajanut ohi? Niin, ja me tullaan nyt niin ihmeellistä reittiä, että ei ikinä ole tuttu. Tuota lukee vihreä. Mulla on oma arvelus, mistä suunnistaa tuolla. Mullakin on oma arvelus, mistä suunnistaa. Ja toi punainen on. Tää tulee niinku sieltä ihan toisessa suunnasta. Aattele, kun asuttais tossa, niin tossa toinen. Punaisen syyskö menee uudelleen. Aattele tota ihan oikeesti, niin tota ois aina tossa ois Vesas Marketti tarjolla. Aina pääsis. Kuinka kauan ajatsais siellä Riemanparkissa käydä? Mä veikkaan, että se on... Mikä kano tuota toinen? Rata menee tuolle, se on varmaan tuolla puolella. Niin on. Nimittäin mähän kuvasin siitä leirintäalueelta tai siitä onnellasta, niin mähän kuvasin tätä tietä. Miks tää tätä kautta on? Ihan ihme. Lyhin reitti antaa aina niitä semmosia uusia elämyksiä. Näit semmoinen vanha valkoja. Kato, siellä näkyy jo karavaani alue. Näkyy. Tai sit se oli tuo. Toshan on lähellä joku mepynystä. Luvinna! Tää on! Luvinna! Yes! Näin sen ekana! Ei ehtyttykään! Herra jestas! Se jäi kiinni. Vihdoinkin se Dovivinna jäi kiinni. No miltäs nyt tuntuu? Tee kivalta. Onks tää paras paikka ikinä? On. Miksi tämä näkyy paremmin? Se on Vesas-kenkä. Tää on vielä väärinpäin. Eihän hevosen kenkäänsä pitää nähdä, siitä valuu onni alas. Se pitää onko sen... muka noin? On. Se pitää olla toisinpäin, se onnen sisällä. Mut jos Vesa on ajatellut, että kun se on alaspäin, niin että kaikki rahat valuu sen tonne. Niistä taskuista. Kyllä mä kuon päästä. Se on mielenkiintoinen kaveri tää kesken. Me tuimme evineihin. Niin tultiin. Eiks me nähty edes tätä yksisarvispatsastakaan? Ei. Missä se muuten on? Niin se oli siinä liikenteessä. Kato, siellä on se majoitus. Mm. 200 metrin jälkeen olet saapunut. Kato, latenkone! Se on näköjään löytymässä
vaanari. Tässähän olisi kato, sen olisi navetta, iso talo. Ja Vesas kaupalta vähän ponkaamaan töitä, että olisiko töitä. Toihan on ihan hyvä työllistä. Tuossa on se junaauto. Olisi kiva tietää, paljon tuo putikki maksaa vuodessa veron. Tämä veikki. Lähdäänkö mennä nyt se yksi tältä? En tiedä, onko se tässä ollut. Onko se tuolla toista? Tuossa on ainakin liikenneympyrä, niin se on varmaan tuolla päin. Täällä on. Minä kyllä muistan, että ainakin ennen ainakin tätä. Ei siis tämän jälkeen tulee yksi lausua. Tai muistanko minä? Mun mielestä se oli tätä, mutta on täälläkin niitä. On se, eikö se yksarminen ottaisi kohta? Muistan. Muistatko? Tuo muistan sitä tulvina reittiä. Sitten noi vahtavikin muistaa. Ja minä muistan tuon toukkin. Siellähän se on, kattokaa. Joo. En mä pojaa tiennyt tämän. Tiedän, että yksisarvispatsas. No en tiennyt, että yksisarvispatsas on täällä. Sinne hotellin puolelta. Niin, rahaa on. No ei ole nyt rahaa, mutta pakko minä maksaa. Sulla kastat rahaa ikinä. Kato, normaalot. Siinä on joku Vesan auto, menee ihan varmasti. No tässä lavalla oli. Eikö se ollut myymässä jotain autoa? Ostitko sä nyt joku? Meillä on täällä aina. Hän menee kun iska ajan. Nyt en mieti ja ajaks iska oikein. Muistatko kun putkuteltiin tässä kesälijunalla? Joo. Voitako ne tääkin tien tuulijunalla? Ei tää liiku nyt kun ei oo kesällä. Uimaa. Ei me voida nyt mennä uimaan. Miksei? Nyt on pauvi. Niin, totta. Niin, eikä voida edes mennä tiloin, koska kohta sillä ei ole tapaa. Sopaa on mennyt pois. Ei siellä ole kuin tyhjä kenttä. Tossahan se oli. Niin, Kävin vaan tämän ei, se on tuo. Niin kävin vaan Täällä on niinku mukavamman rauhallisempaa tälleen. No. Mut on täällä nää, näköjään sitkeästi näet matkailujuttuja täällä edelleen. Nyt vaan kävin silleen. Ja tarvii tuovat ja tivaa. Olisi tietää, kun se on tässä. Otan kyllä ehkä lapaset pois. Joo, älkää ottako ollenkaan mukaan. No, ei me tarvita sitten, kun me tästä kävellään. Aina mun pitää kävellä. Niin. Minä joudun. No ehkä me joudun. Joku mitä kauemmin rottitaan. Sitten lähdetäänkö minne? Mennäänkö linnaan? Kuvata. Me mennään makupaikkaan. Mennään linnaan. Olis kyllä kiva joskus niin kuin päästä tänne hotelliin. Tuonne katollekin olisi kiva päästä. Koskahan se keskinen antaa sellaisen kunnon kierroksen täällä, esittelykierroksen. Hotelli onnen tähti. Eikö tosta pääse läpi? Joo, nyt ollaan saavuttu tänne ja katsotaan pariksi päiväksi tässä nyt, jos saatais niinku vaunupaikka. Onko Vesalla vaunupaikka?
Joo, se on vapaa valintainen toi paikka talvikaudella. No, nää lähtee riehumaan nyt tonne. Mikähän mä sen muuten jätin sen vehkeen? Tuolaks se on? Tässä on talvikaudella ainoastaan tuossa WC-suihkusaunat on tuossa rakennuksessa. Ja täytyy yrittää etsiä joku... Pääseeköhän tuohon vanhalle puolelle muuten? Tai uudelle puolelle? Täytyy nyt käydä ajelemassa ja katsella hyvä paikka. Tässä on koirat. Huomioitava sun muuta. Mietitään nyt minne. Minne tää karavaani? Minne karavaani laitetaan? On se vaan komea yhdistelmä. Nyt mä lähden laittamaan tän kikottimen kuntoon ja lähden siirtämään oikeesti nää videot niin omalle palvelimelle. Ja syön jotain, saatan vähän torkahtaa. Alan tekee yhtä videoa teille. Ehkä jäsenille pistetään yksi video tulemaan. Jäsenet pääsee nyt näkemään etuajassa kaiken, mitä täällä tapahtuu. Tapahtuu ja hyvähän se on, että homma toimii. Nyt lähdetään karavaanialueen. Mitä täällä rakennetaan täällä? Eihän tossa, oliks tossa tollanen? Mitähän ne siellä duunaa? Jotain ne siellä tekee. Fisakeskinen näprää ja rakentelee täällä kaiken näköistä. Ihan kiva, että tällainen paikka on olemassa. Mutta mukava paikka. Kiva paikka on tää. Vaikka niin moni sanoo, että on perseestä, mutta silti tänne vaan ihmistellä veri vetää. Kyllä mä ainakin dikkaan tästä paikasta. Onhan tää joo vähän semmonen rahastuskylä, mutta en mä tiedä, tää on palvelut kohdallaan ja halvalla, niin se on se kiva. Se on se kiva juttu tässä. Eikä mikään ilmaisiksi toimi, se on niinku oikeesti tiedossa oleva juttu. Mutta siis tää ei oo ainakaan ahnehdit tää Vesa Keskinen täällä, kun 20 vaunupaikka sähköllä. Niin ei todellakaan ole kallista. Ei todellakaan ole kallista kyllä täällä. Ja sit kumminkin kävelymatkan päässä tässä on kaikki tarjolla. Nyt mietitään, että mitenkä tää nyt sitten menis. Täällä on jotain pientä pintaremonttia menossa. Täällä on pientä pintaremonttia menossa täällä Onnelassa. Ja mitä täällä kaivetaan? Ihan kun täällä olisi niinku, siellä on jotain sähköjohtoja. Niin tännehän pitää, mutta jos tänne auton latauspisteitä veivataan, niin tännehän tulee aika paljon kaiken näköistä. Nyt täytyisi keksiä joku hyvä paikka. Mihin sitä tälläis? Huoltorakennus on tossa. Koirat on, mä haluun ne 14. Pitäisikö mennä tuohon vanhalle puolelle? Siitä olisi lyhkänen matka kävellä. Eikö siinä ole vielä jos kerran sauna on tässä ja grillikatos on tossa ja uimaranta on tossa, niin pitäisikö tässä oikeasti laittaa? Onko se nyt tämä se suihku sitten? Suihkut ja rillikatokset ja sun muut. WC:t. Vettä pitäisi käydä hakemaan. Tosta ei varmaan kehtaa ajamaan ja se ei ole tarkoitettu automaan. Eikä siitä mahtuisi ajamaan.
Niinköhän mä tän nyt länttäisin tän vehkeen. Niin tosta ois kyllä pitkä matka. Ja tossa on taas jotain. Mahdollisimman lähelle. Mitähän se nyt tarkoittaa se mahdollisimman lähelle? Tässä olisi periaatteessa hyvää metsää. Tässä pääsis niinku kusettaa koiraa. Pitäisikö jäädä tähän? Ei täällä hirveä. Mä jätän tänne. Saa koirat olla tossa ulkona ja ne vois periaatteessa kävelyttää tossa pusikossa. Ei se tossa mitään haittaa siihen pieni kakkeli tipahtaa. Vedetään tähän. Miten me nyt saadaan tämän tehtyä? Voisi mä? Otetaan vielä vähän eteenpäin. Se pitää saada tota pyörimään hyvin tohon. Tuohon noin. No näin se siihen parkkiin. Siihen niin. Sitten otetaan se irti sieltä. Se saa nyt luvan olla siinä. Eikö se ole hyvä siinä? Vähän se on nurmikolla, mutta ei kai sillä ole väliä. Mennään katsomaan, onko toi tolppa tuossa auki. Saa sitten se sähkön tuohon noin laitettua. Siinä on lyhkänen matka rykästä sitten se. Tempas taas tää. Kostas tää. Noin. Vedetään se siihen. Kireelle, ettei se tipaha. Mites tää? Pysyykö se siinä? Pysyykö se siinä? Sokka irti. Noin. Käsijarrua vähän päälle. Tämä on meidän paikka. Sitten tota. Mikään tämä ajaisi? Ruutetaan se siihen sitten vielä. Ruutetaan se siihen vielä. Tulikohan se liian lähelle? Tuli se vähän. Otetaan vielä vähän eteenpäin. Otetaan se ihan sinne. Ihan reuna. Noin. Vähäsen tilaa.
elää ja hengittää. No. Se jäi siihen. Jätetään toi lappu tähän auton ikkunaan. Tai pitäisikö se vielä vaunun ikkunaan? Jätetään se siihen. Ravikaattorit kiinni. Niin toi menee itsekseen kiinni tuosta noin. Se on siitä hyvä, että se menee itsekseen kiinni. Nonni, nyt ollaan Onnelassa. Kiitos muuten lahjoituksesta. Tää tuli lahjoituksena valmis johto. Ei tarvi nyt sitä adapteria käyttää ollenkaan. On täällä valmis pila. Laitetaan sinnekin. Tää on parempi. Tässä on enemmän pinta-alaa. Kontaktipinta. Käyks tää muuten tänne sitten? Kai se käy. Vaikea laittaa muuten yhdellä kädellä tämä. Menikö se sinne? Meni vaan. Nyt se on sitten. Tää on muuten aika paksuulosta kaapeli. Tää on vitosta. 3 kertaa. Eikö 2,5. Mä katsoin, että se olisi ollut 5,4. Sehän olisi ollut paksumpaa sille. Nyt me ei tarvita tota. Ja nyt jos tällä reissulla saatais tehtyä semmonen korvaava muutos. Mä dyykkäsin nimittäin, että tää on jo aikansa elänyt tämäkin. Niin mulla on täällä. Mulla olisi täällä vähän tällainen viksumman oloinen. Ei se tääkään mitään vanha on, mutta viksumman oloinen systeemi. Nyt ihan ensimmäisenä tietokonehimmelit ja lämmitykset päälle. Valo. Tietokone käyntiin. Tosta. Vesitörppö toho. Lämpöpatteri päälle. Laitetaan lämpimäksi tää. Lämpimäksi tää. Himmeli. Noin. Pärjätään täällä. Mun piti syödä jotain. Täällä on kulma. Hei, näppäimistä. Sitten on roskien vienti. Hiiri. Täällä. Nonni, ollaan Onnelassa ja jatketaan harjoituksia.